Kyllä keuli. Niin nämä tarrat oikein niinkö istu. Ei yksikään tuntunut istuvan mihinkään ja aivan älyttömän hyvä. No se on moro. Vihdoin ja viimein Pollesta videota. Kerkesin tämä jo melkein puoli vuotta meikän tallissa olemaan. Lähdän kahtelemaan. Jo on aikakin alkaa laittelemaan tätä myyntikuntoa. Elikkä tämähän on Polariksen Indi 600 vuosimallia 2013. Jatkettuna onko se 325 pitkäksi, elikkä pikkujatkot laitettu ja Totaltekin iskari tuossa perässä. Mullahan on saapunut tähän tarrasarja ja uskon, että suurin osa tietää mistä. No, tarrasarjat.fi tietenkin. Lähdään kahtelemaan, minkälainen tuo tarrasarja on. En itsekään vielä tarkalleen edes tiedä, mutta punaista ja mustaa siinä ainakin pitäisi olla. Tulee komia, uskoisin näin. Omaan makkuun se on liian musta nytten, niin laitetaan sieltä vähän tarrasarjaa. Näitä on nyt kertynyt näitä kelekanraatoja tänne nurkkiin aika paljon. Aloitellaan tästä näin, laitellaan tämä iskuun. Ja sitten tarrasarjan lisäksi se olisi tarkoitus laitella startti. Täällä on startti siihen, niin katsotaan semmoinen saada siihen kiinni kans. Toki meidän pitää käydä vähän testaamassa tätä tuolla reitillä, en minä tällä vielä juuri ajanutkaan. Lähdäänpä katsomaan tätä tarrasarjaa, minkälainen se oikein on. En ollut itse aluksi edes varma tekeekö tarrasarjat.fi kelekolle tarrasarjoja, mutta tekihän nuo. Laitoin pojille viesti, että jos semmonen punamusta, vähän kamokuvioinen tarrasarja tähän saatas. Niin katsotaanpa mitä ne on saanut aika. Yes. Voi että, tää muuten vaikuttaa aika todella hienolta. Tämmösiä paloja täällä on. Tässä onkin oma hommansa muuten liimata nämä. Siinähän ne. Näitä on muuten todella paljon. Totta kai onhan tässä pinta-allakin. Sitten onkin ihmettely, että miten ne löytää paikalleensa. Tämä näyttää jo tästä hyvältä. Nämä tarrat on vähän paksumpia, mitä ne edelliset, mitä sieltä on tullut. Että niillä on vähän vielä kehittynyt ja parantunut tämä laatu. Ja varmasti tulee kestävämpi loppu tuo se kelko. Se nyt ei saa ollakin ihan paksuttunut tarrat, koska ei ne muuten välttämättä pysyisi kiinni. Sitten sitä pitää aika hankaamman kuin hullu, tuommalla brake cleanerillä vaan katteet mahdollisimman puhtaaksi. Hakkin kuumaamman puhaltimen tuohon hollille ja alkaen testaamaan, että mihin nämä tarrat oikein niin istu. Ei yksikään tuntunut istuvan mihinkään ja alkoin puhelimella kahtamaan, että mihin ihmeeseen. Ja tulipa sitten todettua semmonen juttu, että ei ne vaan tähän istu. Alkoin kahtelemaan, että ei nämä kyllä ihan mitenkään voi tähän kelekkaan passata. Alkoi sitten miettimään, että mistä kelkästä nämä voisi olla tämä pohja. Niin nehän on Polaris IQRR:n pohja, kun siinähän on, melkein muistan ulkoa, minkä näköinen se, siinä on ne katteet, niin nämä on RR:n pohjille tehyt tarrat. Siinä on pojilla sekaannus sattunut, kun minä olen sanonut, että Juhis Racingille olette tehnyt vastaavaan kelekkaan tarrat, ja nehän on tehnyt sitten tämmöiseen, ja sitten myös siihen Polaris IQRR:n ne tarrat, niin niillä on mennyt ne kaksi Polarista sekaisin. Tämä ei iso vahinko onneksi ole. Mä laittoinkin sinne viestiä ja nopeia pojat vastasivat ja ensi viikolle tulee sitten tähän kelkkaan oikeat tarrat. Laitellaan nämä pakettiin. Kyllä se yleensä on sillä, että ennemmin tai myöhemmin tulee Polaris IQRR meikällekin. Onhan ne tässä talvien mittaan huomattu. Jos ei nämä tule mulle, niin sitten ne tulee myyntiin. Mutta nyt aletaan sitten tota starttia asentelemaan. Ei meillä tässä hommat lopu. Homma etenee, tai oikeastaan ehkä tämä ei etene. Semmoinen homma, täältä puuttuu yksi osa, mä alkoin jo starttia tänne sommittelemaan. Elikkä Polariksessa on tämmönen startti, ja tästä menee semmonen jatkokappale tuonne pendiksi pyörälle. Ja sitä jatkokappaletta ei löydy. Johtosarjat kaikki täällä kyllä on. Tää vähän kysellä, jos semmosen jostakin löytäs. Mutta, eipä me saa tota starttiakaan nytten paikalle. Se on välillä tämmöstä näitten kanssa. Sinne on edellisen omistajan mukaan nuo pytyt ja
männät uusittu. Tällä on tosiaan joku 11 000 ehkä ajettu. Pintapuolisesti niin ainakin aika uuden näköiset on nuo sylinterit. Sen verran me ollaan edistetty, että me ollaan löydetty varaa hihin. Siinä on kaikki tämä aamu hommat. Ja noin, siinä on katteet taas kiinni ja nykästäpä se käynti. Mutta hyvin lähti käyntiin. No niin, hypättiin jokunen päivä eteenpäin ja nyt meillä on täällä oikea tarrasarja. Laittoin viestiä tarrasarjat.fi, että pieni kämmi käynyt tullut väärän kelekan tarrasarja. Ei mennyt monta päivää, niin siinäpä on oikea. Nyt me päästään asentelemaan näitä ja nyt nämä passaa huomattavasti helpommin tänne kuin mitä äsken. Nämä on tämmöisiä pieniä tarroja, niin nämä kyllä sattuu hyvin kohilleen ja ei ole semmoisia isoja kokonaisuuksia, niin uskon, että aika easy homma. Nyt on katteet break cleanerillä puhisteltu, pyyhitty niin hyvin kuin minä ne saan. Eikä se ole muuta kuin aika lätkimään tarroja kylkeen, laitetaan timelapse pyörimään. Ei muuta kuin aletaan lätkimään tarroja polleen. Tuommoisten pikkutarrojen laitto, niin se on kyllä nopea ja helppoa. Ja sitten tuo tarrojen uusi materiaali, kun se on aika paljon paksumpi mitä tuli ennen, niin helppoa kuin heinän teko, voisi sanoa näin. Pakko vähän väliaika tietoja antaa, nimittäin onhan tämä. Tässä tulee todella hieno. Tämä on mukava homma, tämä tarrojen laitto. Ei muuta kuin jatketapa homma. Kuuma ilman puhaltimella, kun vähän lämmitti vielä kaverina, niin varmistaa, että tarra sitten kanssa pysyy. Ja sitten se auttaa, että se tarra tarttuu ja taittuu vaikeisiin digipaikkoihin paremmin, eikä tule ryppyjä. Tuo tankin tarra oli isoin ja ehkä haastavin, mutta melko helposti se sinne meni. Nyt on tällä puolella aika lailla kaikki tarrat, mitä sinne tulee. Ja on hyvän näköinen. Sittenpä mä alan laittelemaan samalla tyllä, mitä äsken laittoi, niin tälle puolelle. Kohta päästään kahtelemaan, kun tarrat on päällä. Täällä on muutamia tämmösiä ihmetarroja, mitä minä en ihan vielä löytänyt paikkansa, mutta pitää lopussa ehtiä niille paikat sitten. Ja siinähän se nyt on komiana kuin mikä. Kyllä täytyy sanoa, että onnistunut tarrasarja on tähän vehkeeseen. Laittelin tosiaan sinne vielä Moto-Ali-tarroja. Täältähän komiasti meillä lukee Polaris tuossa. Sitten tarrasarjan tekijä tarrasarjat.fi on siellä. Nyt on koittanut se hetki, että me päästään tätä testaamaan tuonne reitille, että miten nuo Total Techit oikein reitillä pärjää. Ei muuta kuin vehe käyntiin ja matkaan. Tätä hetkeä meikä on oottanut tämän kelekan kanssa. Elikkä nyt lähdetään testaamaan. Tappo, katkaisin tuota nappia. Mä en edes tiedä mikä tuo on. Siitä ei kyllä tapahdu mitään. Komiasti käy. Tuolta toimii. Tuosta napista toimii pakki. Laitetaan kahvalämmittimet päälle. Sitten matka. Täällä on lunta sadellut kivasti. On täällä joku vasta ajellukin jollakin vähän leviämpi telaa tällä kelekalla. Ui. Onpa hyvin pitoja heti. Ja mulla tosiaan ei oo ollutkaan tämmöstä Polarikseen intyä koskaan. Tämän kokoisia vuoristokelekkoja on ollut se puoli pitkä, mutta tätä niin sanottua pätkää ei ole koskaan ollut. Ihan vesillä tuo. Tämähän naukasee. Tässä vähän testailen, miten tuo alusta toimii.
Tuntuu jotenkin aika yllättävän hyvältä. No mitäpä muuta sitä totaaltakin iskarilta odottaa. Nehän on parasta, mitä rahalla saa. Kyllä on vedot tallissa. Kyllä lämpötila. Jostain syystä tästä tuo pitkän valo palaa koko ajan. Ja näköjään tämä valo pallaa aika himmeesti. Tämä valoa kirkas. Pitää vielä käyttää tätä kuomua auki, onko siellä joku kosketusäikki. Tämähän kulkee täällä oikeesti. Mitä ihmettä. Positiivinen yllätys. Jarrukki toimii hyvin. Aivan huippu. Tämän. En olisi uskonut, että tämä Polaris on näin hyvä. Tiedätkö, kun tuon lynksin jälkeen, mikä mulla on, niin mä ajattelin, että kyllä varmasti tulee huomaamaan tuon hintaeroon, koska tämähän on halvempi keleikka heti lähtönsäkin. Mutta ajo-ominaisuuksilta niin ei jää kauas lynksistä. Todella hyvä kelekka. Suksenahan siellä on Powder Broad. Edessä on vakiokepit ilmeisesti, Foxit. Ja tota no niin, takana taattua laatua Total Techit. Sinnehän löytyy vähän ilmeisesti vahviketta ajaa saatossa. Mutta on makia. Tankissa siellä ei ihan mahdottomia on enää ainetta. Ja yllätys yllätys, mä oon taas kiire töihin. Aina pitää yrittää nää kuvailuhommat hoitaa tällai, kun mulla alkaa 10 työt. Tähän vuoden aikaan valossa alkaa noin 9 jo. Niin siinä on se semmonen tunnin aika ikkuna ja mulla on kumminkin puoli tuntia vielä. Mulla on puoli tuntia töihin ajomatka, niin mä oon niinku puolessa tunnissa pitää hoitaa tämä ajo-osuus. Ja sitten kun illalla ei kerkeä, viikonloppunakin on monesti touhua, niin vähän on tiukat nää aikataulut välillä, mutta tällä kerralla kyllä kerkeä! Ja pitoja on, tuo matto puree hyvin! Tarkka ohojaus! Aivan älyttömän hyvä. Ei pohoja. Ei pohoja kyllä telasta, vaikka vähän yrittäis. Joo, ei. Sitten tämä vesieste. Se on mukava lumissa taas, kun puihin tarttuu tuo lumi. Vähän eri lailla savuuttaa kuin tämmönen e-dekki lynksi. Näissä on vähän tuo öljyä pallaa enempi. Ja tämmöisellä kelekallahan pystyy pikkusen myös tuohon reitin sivullekin menemään, kun pitää kaasua. Kaasusta huolen. Kyllä nappaa keula, pitoja on. Huhu. On hauska keli. Itse saa tällä eka ajolla, niin en
mä isoja miinuksia tästä löydä. Ja kyllä keuli. Keuli! Tästä mä pääsen. Aha, onpa jyrkkä. Onpa jyrkkä tuossa. Polle on kyllä räväkän kuulon. Nyt pääsi Polaris kyllä yllättämään positiivisesti. Tää menee kyllä kivasti. Eipä voi muuta sanoa, kun on hyvä reittipeli. Tuolla pääsee kyllä kivasti. Näköjään siellä on pohoja panssari suojaamassa vähän iskuja. Nytpä tuo ulkonäöltäkin niin veroisensa arvoinen, voisi näin sanoa. Eipä näitä totaaltakin iskareita turhasta tai jätä kehua. Kyllä ne on hyvät. Täällä on näköjään varaa tuluppa-avainta ja semmoista. Kilometrejä 11 326. Eli onhan tämä reittiä jo nähnyt. Missään nimessä uuskelekka ei ole kyseessä. Edellisen omistajan mukaan 8000 kilometrin kohdalla männät ja sylinterit vaihdettu. Siitäpä ei voi sen enempää sitten takkuita antakaan. Mutta kyllä toimii hienosti, sen minä uskallan sanoa. Ja sitten, mikäli sulla on Polariksen IQ RR, niin mullahan löytyy siihen tämmönen vastaavanlaisella kuosilla oleva tarrasarja. Laita mulle viesti, jos tommonen tarrasarja kiinnostaa, niin aletaan hieromaan kauppoja siitä. Mutta, myyntihän tämä multa lähtee, se nyt on selvä. Pitää vielä tää valohommaa vielä kahtoa ja tarkoitus olisi käydä vähän pidempikin reissu tällä ajelemassa tässä heti kun kerkiää. Että se on aina vähän paha tuo, että kerkiääkö. Nettimotosta tää löytyy, linkki löytyy tosta videon kuvauksesta sinne. Käyhän kahtamassa jos kiinnostaa. Eipä tässä muuta. Pistähän videolle peukkua ja kanavaa tilauksen. Nähdään sitten ensi videossa. Moro! Ja noin pakiteltiin polle talli. Tosiaan nämä kelkat on suunnilleen samaa ikäisiä. Tämä on 13 ja tämä on 14. Lynxi on lähtöhinnaltaan huomattavasti kalliimpi ollut kuin tämä kelekka. Tämä on tainnut olla jotakin pikkusen reilu 10 000 euroa uutena ja tämä on ollut varmaan 13-14 000 euroa uutena. Ja kyllä sen sillain huomaakin. Mutta kyllä nyt täytyy sanoa, että noiden parannuksen jälkeen, mitä tuohon Polarikseen on tehty, niin kyllä se pistää aika hyvin kampoihin tälle Lynxille. Ja sitten Toyotan täällä laitellaan semmoista aika perinteistä hommaa, nimittäin tämmöistä ossaa. Tankin täyttöputke. Se sieltä vähän tippasee.